Joo. Pitikö pääsellä S-Parkissa käymään? Ei, joo. Sinne jää avantoon, mennäänpä sinne. Katsotaan, tuleeko mitään. On muuten kirkas kuu! On muuten kirkas! Ei tarvi etes valoa tänne. Mutta kameralle kyllä tarvii kuitenkin, mutta muuten ei varmaan tarttis. Joo, nähdään jäällä, morjens. Tällainen 80 rammanen morri, tosi kova. Se on ihan tollasta, ai että. Ai että. Oli valmiita rikki, niin ei tarvi edes kairata. Tai ei ketään tällä jäällä. Mutta kun ne. Niin ai että. Tässä pitää laittaa. Tässä on kaloja. Oi, no niin, sinne meni. Sinne meni. Sinne meni. Tässä on kaloja, jotka on ollut repussa jonkun viikon verran. Toivottavasti se ei haittaa. Pystyykään niitä käyttää, vaikka on viikon ollut lämpimässä. Varmaan ihan mätä ja miltäkäs nää haisee. Hirviä mikä haju. Kyllä näitä varmaan pystyy kuitenkin käyttämään. Otetaanpa täältä yksi kalaa vaikka. Aha sitten laitettua näitä. Siis nää on tämmöisiä kimpusaa kaikki. No ei kai siinä sitten. Hyi persekö tämä haisee. Noin hienosti, tolleen tosi hienosti. Ai että, siihen kyllä ottaa ihan varmasti. Ehkä, mutta katsotaan mitä tulloo. Tää avanto on kyllä niin pieni, että huhhuh. Eiköhän tällä saa avattua sitä välissä. Kyllä saa joo. Että sieltä sitten mahtuu ne isommat kalat. Joo, se on hyvä, se on hyvä. Sitten toulet takaisin. Täällä ei mitään naskaleita tarvii, mutta aina on hyvä olla kuitenkin. Vaikka tuolla Jarkolla ei oo kyllä nyt naskaleita kaulassa, mutta... No eikö siis Petrillä ei oo naskaleita kaulassa, mutta... Muuten ihan hyvä. Paljon täällä nyt sitä vettä on. Täällä on aika reippaasti vettä. Täällä on aika reippaasti vettä. Täällä on aika reippaasti vettä. Joo, täällä on aika reippaasti tätä vettä. Että nyt tuli pohja vastaan. Pohja tuli vastaan. Nyt tuli se pohja vastaan. Pohja tuli tosiaan vastaan. Nonni. Tottapa. Tämähän menee ihan virran mukana tässä. Tämä 80 rammanen. No niin nyt. Ei persee. Sammuta äkkiä se. Heitä lunta päälle. Se heitä sinä lunta päälle äkkiä. Mene heittää lunta päälle. Mitä persettä? No se on sinun juttu, mä en tiedä miten se edes toimii. Mitä persettä? Kannattaa ehkä lukea ohjeet ensin. Joo, nyt se sulii se koko muovipaska ja menee ihan paskaksi. Sinne meni rahaa. Terve! Terve! Oisi kyllä toiminut varmasti, mutta voi perse. Terve! Meni ihan liekkeihin koko paska. Täällä haisee palanut muovi. Tupa vähän tänne päin. Sinne meni 150 euroa ihan roskiin. Ihan roskiin meni. Vähän sattus mullekin, että jos ostais noin kalliin jutun ja menee heti rikki. Ois paha.
No on ihan jäätynyt tämmösiksi jääkalikaksi. Tää edes toimi. Eihän tossa oo mitään järkeä. No nyt on siinä maassakin. Eihän tosta voi saada mitään. No tulihan sitä. Pyrsypalanen tuli siitä. Vähän turhan kylmä. Tää koukkukin taittuu kun yrittää laittaa kallaa siihen. Eihän tässä oo mitään järkeä. Eihän tässä oo mitään järkeä sitten, ei yhtään pätkän vertaa. Mikäs se oli? Hyvinkin oikeesti tuolla. Vaihtaa käsiä välillä. Käsiäkin pitää vaihtaa välillä kun palelee niin paljon. Pääse. Eihän täällä on mitään kallaa missään. Eihän täällä on mitään kallaa missään. Ei täällä ole mitään kallaa yhtään missään. Ei syö tähän aikaa enää. Ei syö. Ei se muuten syö. Ei kuule nyvi enää ollenkaan. Eikä se maje syö. Pitää pois tuo paskalta haiseva mötiikkä ja lähdetäänpä vaikka kohta tänne autoa tästä. Lähdetäänpä autoa tässä lämmittelle, jos se auto edes lämmin on. Äkkiä pois täältä. Eihän meillä ollut edes kuppeja tähän kahviin. Kahvia ihan turha, ei ollut edes kuppeja. Hyi perse on kylmä. Hyi perse, että on kylmä. Hyi perse, että on kylmä. Hyi perse, että on kylmä. Miten voi ees näin kylmä olla? Ihan paskapaikka, ihan persistä. Kaatetaan kahvia käsiinpä. Jopa, paitsi tällainen näytte. Ai persikö sattuu sormiin. Sattuu ihan sikana sormi. Tuleekohan mulla hirvetkö? Siis mulla on ihan jääsäkä sormet. Ai tässä en edes tunne omia sormenpäitä. Mennäänkö niin jäässä? Ei se oo mitään järkeä. Aika hullua silleen tosiaan, kun kävi varmaan kuolema aika lähellä tossa, kun niin jäässä, että sormet aivan jäässä. Ei mitään järkiä tähän hommaan, ihan oikeasti. Aivan kauhiaa, Tää on ihan hirviää. Kuka edes... En enää ikinä mene varmaan pilkille tämmösessä kelissä. En varmaan ikinä. Pitää se joku lämmittimet hommata ihan oikeasti. Ei tässä mitään järkiä muuten oo tässä koko hommassa.
Nyt tosiaan lähdetään kotiin ja katsotaan sitten tuliko pahoja vammoja sitten. Mennään lämmittelylle. Moro! Äänet loppu ja on